olen hirveän tarkka myös siitä, että miten minuun kosketaan tänä päivänä, että kukaan ei tule niinku enää taputtele pyllylle tai muuta vastaavaa, mitä on. Niinku, ne ilmoitan se tosi kova ääneen. Jos Onko joku tullut? On. Niin sitten niin kyllä aina sanoo sen tosi kova ääneen, että no niin, ja käsi pois perseeltä, silleen, että kaikki varmasti kuulee. Tervetuloa autorippituoliin. No kiitos. Olen valmis. No niin, hyvä. Täällä on sitten tällaisia aina viihdykkeenä tämmöisiä kiviä. Oi! Et näitä voi hipistellä, koska mä ajattelen, että ei oteta asioita liian vakavasti, niin täällä on tällaisia. Tiedätkö näistä kivistä? Tiedän mä. Kerrot jotain, sinulle jo. No Mikä mikä niitä? sua? Mä aina kiinnostaa, että mikä on se kivi, mitä kukakin ottaa käteen, koska kaikilla on aina. Ai, minkä me näistä valitsisin? Niin, Minkä takia niin. me halusin ottaa itse asiassa? Tämä nyt oli ihan ensimmäisenä, minkä me tämän halusin kokeilla, miten painava tämä on. Se on savukvartsi. Mutta sullahan oli omat kantamukset mukana. Minulla on omat kantamukset. Kyllä, niin mä minulla on, luulen, että joo. mä- Minun mies ei aina ikinä minun neuloa etupenkillä No niin. autokyvissä. Kato, nyt tehdään syntiä. Nyt tehdään syntiä. Ahaa, minulla on kutimet mukana. Sopiiko, että Sopii. saako? Sopii. Koska hän pelottaa, että me tökkäsen samaan aikaan jossain tilanteessa, mikä on ihan ymmärrettävä pelko tietenkin. Mutta Joo. jos tulee kolari, niin eniten me pelkäsin jotain muuta kuin yhtä pientä Niin. tota. Joo. Sähän voit tehdä jotain rukousnauhaa tai semmoista tai ajatella. Se voi olla, että me teinkin, me aloitin jo varmaan tuossa vähän tekemään. Mutta sä haluaisit, että me käydään ostaa sulle jotkut mustat puikot. Mustat puikot ja sitten ehkä puuvillalankaa. Katsotaan. Hyvä. Eli mennään sinne. Ja pieni esittely sinusta, eli Hanna Pakarinen. Sä olit Suomen ensimmäisessä Idolsissa vuonna 2004. Kyllä. Ja edustit myöhemmin Suomen Euroviisossa vuonna 2007. Ja tämä Leave Me Alone-kappale tuli 17 silloin. Ja sitten Fast Forward. Nyt tänä vuonna sä julkaiset kirjan. Mikä sen nimi oli? Elämä naurattaa. Elämä naurattaa. Joo, se on hyvä nimi. Lähdetään vaan liikkeelle, eli katsellaan mitä mieltä sä oot 7 kuolemasta synnistä ja millaisia ajatuksia tässä nousee. Aloitetaanpa tämmöisellä kevyellä small talkilla, eli mitä mieltä sä oot, mitä uskonto herättää sussa tai millainen suhde sulla on kirkkoon, uskontoon, henkisyyteen, mitä sanoja itse sit käytät? Niin mä näkisin, että minulla on niinku hyvä suhde. Se olisi niinku ehkä helpoin sanoa kuin että hyvä suhde. Me kuulun kirkkoon, edelleenkin kuulun kirkkoon ja etten ole koskaan siitä eronnut. Hei, ootas vähän. Sori, nyt tulee mulle vähän paha tilanne. Mä ajoin tuosta pieleen äsken ja nyt mun täytyy... Ei hätää, me ollaan menossa tuohon seuraa suoraan vaan. Okei, no niin. Mennään tohon, mikä toi nyt on, siis Kehä Ykköselle. Okei. Sieltä me päästään, se vaihtaa sen, niin mennään vaan. Valmistaudu sitten neuvomaan, koska Mie tämä on neuvon. vähän ahdistavaa. Niin, ajellaan nyt vaan suoraan ja sitten seuraa tätä Kehä Ykkösen kylttiä. Alright, no niin. Jatketaan Tää vaan. oli se Suomen surkein kuski. Joo, tää on se Tää vaihtuikin, samalla. Joo. vaihtui tässä. Sori, mä en tiedä mitä ohjelmaa mä oon tässä tekemässä. Niin vai Top Gear vai mitä Niin. tää nyt olikaan? No sitä ei Teknavi, joo. Joo, siis suhde kirkkoon ja henkisyyteen. Siis me asuttiin lapsuus kirkon kupeessa ja me on käynyt seurakunnan kerhoa. Ja me oli tosi meitä kiehtoi niinku ne tarinat, mitä oli ja me esimerkiksi lueskelin, minä en osannut lukea, mutta minä kattelin kuvia sellaisesta kirjasarjasta, missä käydään ehkä kuvien mukaan Uutta testamenttia ja näin. Niin ne oli mielestäni ihanin enkeleiden kuvat ja kaikki, ja virret oli ihania myös, että semmoiset niinku positiivisempat virret. Niin. Minulle semmoinen, ja sitten kun me asuttiin siinä kirkon vieressä, niin siinä on paljon oltu kirkon kanssa tekemisissä ihan vaan jo sen takia, että fyysisesti se oli siinä vieressä. Kirkokatolla kiipeiltiin ja telmittiin ja touhuttiin ja tosissaan käytiin leikkimässä siellä, niin se on ollut siinä mielessä sellainen tuttu paikka minulle. Joo. Ja olen käynyt rippikoulut ja näin, mutta ehkä semmoinen normaali
normaali tavalla luterilainen suhtautuminen Joo. kirkkoon meikäläisellä. Alright. Entäs sitten sana synti? Mitä siitä tulee mieleen? Onko se sun mielestä, kuuluuko se nykyaikaa? Mie pidän syntisanaa positiivisena. Mie pidän sitä sellaisena hauskana, hyvänä asiana. Se sellainen, että se nimenomaan on jotain kivaa aina. Et sillä tavalla minä ajattelen sen. Joo. Sanotaan syntisen hyvää. Jos joku on syntisen hyvää, niin onhan se nyt ihan älyttömän Siis hyvää. Joo, okei. Okay. Joo. No mennään noihin ensimmäiseen. Niin mitä sun nousee ylpeydestä mieleen? Millaisia kokemuksia sulla on ylpeydestä? Mietin, että ylpeys, jos sen pitäisi olla niinku kuolemansynti, ylpeys. Mitä ajattelee silleen, että naisena tässä maailmassa, niin miuta on niinku, tai ei miuta, vaan meitä päästään aika nopeasti tähän naisasiaan juttuun, mutta minä koen sen, että minä pitää ja minä saan olla ylpeästi nainen. Minä saan olla ylpeästi sitä, mitä minä oon. Minä olen jopa tehnyt YouTube-videon, että ylpeästi amislainen. Et ehkä se, että minulle se ylpeys on positiivinen sana, että meidän pitää ehdottomasti olla ylpeitä asioista, mitä me ollaan esimerkiksi tehty. Että meitä ei pidä aina niin kuin alentaa itseään. Ja semmoinen tietynlainen vaikka, että nämä vanhat ajatukset, kellä on, niin on se onnen kätkeköön ja tavallaan, että saisi itseäsi korostaa esimerkiksi liikaa jossain asiassa, niin se on minun mielestä myös väistymässä onneksi poispäin. Ja minä koen, että se ylpeys on niinku hyvä juttu. Että pitää olla ylpeä asioista, mitä tekee, jos ne on jotenkin hyviä juttuja. Mutta sitten tietenkin, no joo, sitten se tietty ylpeys, miten se voisi muuttua negatiiviseksi, niin on se, että joku tietty ylpeys estää tekemästä vaikka asioita. Että on jotain sellaista, että et voi toimia vastoin vaikka aikaisempia oletuksia tai ei uskalla tehdä, koska ylpeys ei anna periksi. Siis mikähän ei ole siistimpää kuin kääntää takki. Se, että opit elämästä uutta ja oot olettanut jotain asioita ja joku osoittaa sen vääräksi. Ja se onkin hienoa, niin sit voit hyvillä mielillä olla silleen, niellä niin sanotusti ylpeytesi ja olla silleen, että hei, että totta, tämä asia onkin paremmin näin. Mut syntinä ylpeyt. Mien niinku ehkä pitää sitä sellaisena niinku pahana asiana, ylpeyttä, se miten mie sen ylpeyden ajattelen. Miten sun persoonassa, sä et taida olla kovin ylpeä persona vai miten sulla se menee? Oot sä ylpeänä asioista kulloinkin? Että... Niin, että mie on nimenomaan, mie pyrin olemaan ylpeä siitä, mitä mie on tehnyt. Mistä kaikesta olet ollut ylpeä? Välillä mie on hirveän ylpeä siitä, jos mie on saanut tehtyä jonkun käsityön. Omasta mielestäni tosi hienosti. Ja minä sanon sen, koska tämmöisistä asioista minä saan olla niinku ylpeä. Minä olen ylpeä siitä, että minä sain tehtyä kirjan. Ja minä olen ylpeä siitä, että minä olen jonkun mielestä niin relevantti ihminen, että minusta on tehty kirja. Mikä on itse asiassa kaikista hirveän vaikea sanoa. Ja semmoinen tietynlainen duunaripohja ja itäsuomalaisuus ja karjalaisuus jotenkin herkästi painaisi itteensä alaspäin silleen, että ei saa korostaa itteensä sanoa mitään, mutta kyllä minä niinku, siitä minä olen tosi ylpeä itsestäni. Miten sitten, kun miettii tätä maailmaa, missä sä oot elänyt vaikka nuoresta saakka tuolla musamaailmassa ja julkisuudessa ja niin edelleen, niin ootko sä kohdannut sellaista, että toiset ihmiset on ylpeitä niin kuin huonolla tavalla? Ootko sä kohdannut semmoista? Joo, siis paljon sellaistakin, että herkästi tällä alalla arvotetaan ihmisiä, että kuka on kuumitahottia ja kuka ei. Ja sekin on onneksi vähän rauhoittunut, mutta että aina joku on isointa tiettyinä aikoina ja näin. Ehkä semmoinen pieni ylpeys, se mikä on onneksi kanssa poistumassa, on ehkä se sellainen, kun tuut nuorena naisena alalle, niin ehkä joku vanhempi alalla oleva herrasmies saattaako käyttäytyä vähän ylpeästi niin kuin kohtaan, että tytötellään, niin älä sinä tyttö tule siinä kertomaan, mitä haluat, koska minä tiedän paremmin, mitä sinun pitää haluta. Ja näin. Mutta sekin on sitten ajan myötä. Ja toki voi olla osittain totta. Miehän on tullut pöstymetistä, en tiedä alasta yhtään mitään. Et tietyllä tavallahan se on pitänyt opetella minunkin tekeminen. Mutta se, että millä lailla niitä asioita käsitellään, niin se on ehkä tänä päivänä kehittyneempää kuin 20 vuotta sitten.
Tai onko se muuttunut siinä aikana, kun säkin oot ollut nyt jo? On se muuttunut kentällä silleen, että meillä on paljon tullut, jos ajatellaan tätä naisten niinku asemaa tälläkin alalla, niin se on jo ihan tosi paljon muuttunut se, että meitä löytyy lähes joka portaasta, ei vielä kaikilta portailta eri asteikoilta. Vaikka jos mennään ihan silleen niin kuin levyyhtiötasolla johtotehtäviin ja niin kuin täällä tai tuotannoissa soittajina, kaikki ne eri niin kuin ne viihteen eri puolet ja kaikki kuitenkin eletään symbioosissa siinä. Niin naisia on tosi paljon enemmän siellä. Ja se on jopa semmoinen joitain vuosia sitten semmoinen mielettömän upea hetki kävi, mistä olin oikeasti ylpeä kaikkien naisten puolesta. Et me olin levyyhtiöllä ja meillä oli siellä palaveri, mikä sitten vähän silleen lähti silleen käsistä, että siihen sitten joku toi vähän viiniä mukaan ja lopulta tanssittiin pöydillä ja siellä oli eri vakansseilta ihmisiä paikalla ja jossain vaiheessa tajuttiin, että nämä on kaikki naisia. Ja sitä minä en ole niinku kokenut ja nähnyt niinku koskaan aikaisemmin minun uralla ja minä menisin itkukyyneleet siinä vierähtää vaakolla silleen, että kuin siistiä. Ja miten turvallinen tämä paikka nyt on, kun meitä on pelkästään naiset täällä tanssimassa pöydällä ja suunnittelemassa tulevia. Se oli upea hetki. Joo. Millaista se oli, kun sä tulit sinne maailmaan versus toi hetki? Se oli todella erilainen tietenkin. Minun on ehkä vaikea sen takia myöskään sanoa ehkä sellaista, onko objektiivinen oikea sana siis tällä, en välttämättä osaa sanoa täysin realistista näkökulmaa, koska on ollut nuori, on tullut pystymme tästä suoraan julkisuuteen, ison semmoiseen massiiviseen julkisuuteen, mikä niinku, ja asiat piti tehdä nopeasti ja piti yhtäkkiä, minulla on 4 kuukautta aikaa tehdä albumi, niin kun minä en edes tiennyt, miten sitä tehdään, niin, että kaikki on niin ollut niin uutta. Niin se on ehkä ollut se, että minä olen myös tarvinnut tietenkin ympärille niitä ihmisiä, jotka kertoo, miten näitä asioita tehdään. Kyllä. Ja he ovat tehneet tietenkin parhaansa silloin, että Niinpä. saadaan se levy tehty ulos jossain vaiheessa. Niinpä. Minulla on siis 2 diagnosoitua burnouttia taustalla. Ja näissä kaikissa on toiminut tämä sama mekanismi, että minä olen tehnyt asioita, mitkä ei tee minut onnelliseksi. Kyse ei ole määrästä, vaan siitä, että minä teen jotain vastoin minun tahtoa. Ja puhutaan helposti, että nousee pissa päähän, niin onko sinulla noussut tai miten sä pidät sen tsekissä tai onko siihen vaaraakaan vai miten? Minulla on semmoinen teoria tuosta kusipäisyydestä. Minä olen ruvennut miettimään sitä, että se kusipäisyys, että lähinnä se, että tajuako kusipää itse olevansa kusipää. Tämä on niinku se, just se, niinku se tärkein. Onko se niin. kusipää? Niin, että onko se kusipää vai tajuako se olevansa kusipää vai muut luulee, onko se kusipää silloin, kun muut käytetään kusipää-sanaa tosi paljon. Niin minulla on siis sellainen, että yleensäkin siis veikkaan ensinnäkin nämä, ketkä sitten näennäisesti näkyy kusipäinä, ne on siis täysin ylikuormittuneita. Saattaa olla masennusta, saattaa olla paljon tällaista niinku, se, että se olo on niin paha. Niin sitähän se jotain on. Niin. Ja sit vaan niin, että se on niinku, se voi enemmänkin olla siis ylikuormittuneisuutta, pahaa oloa, koska eihän kukaan niinku, kenellä on hyvä olo, niin ole kusipää. Tällaista mie niinku. Sit on tietenkin ne ihan ne ultimate kusipäät, ketkä vaan on. Niiden kohdalla ei ei, ne on mulkkuja sitten jo. Ootko käynyt ajelemassa Kehäjokeri? Mikä toi Kehäjokeri? En käynyt, siis mä itse asiassa näinkin tonne vasta ekaa kertaa. Me käytiin silloin heti ekana päivänä. Okay. Se oli ihan kuin olisi ollut jossain turistireissussa jossain. Ja kaikki ihmiset siellä, normaalisti meitä julkisia pääkaupunkiseudulla, niin se on se, että kaikki vaan tuottaa kännyköitä. Sitten me mentiin tuonne, ihmiset juttelee ja kattelee ikkunasta ja wow, Espoo. Kevätretki. No niin. Joo. Aivan lapasesti samat. Silleen, että minun piti ostaa puikot. Minä en edes ostanut niitä puikkoja, mitä minä mutta minä löysin siis tällaisia puuvillalankoja ja lisää näitä. Ja aivan ihana paikka. No niin, kiitos. Tämä oli oikein hyvä. Yes. Oikein hyvä oli. Tästä päästäänkin kuule ahneuteen. Vähän veikkaan, Kyllä. että pystyisikö tähän neuvomiseen jotain sellaista. Kyllä liittyy ja isosti liittyykin. Voi hyvänen aika. No. Ahneus, siis minä huomaan, että ahneus, paha asia lähtökohtaisesti, kun ihminen on niin ahne.
Ja sen takia tämä maailma on pulassa, koska ihminen on niin ahne. Ahneus ei ole myös hyvä asia. Se on synti sillä pahalla tavalla. Mutta jos ajatellaan silleen, että mitä se ahneus ehkä minulle on, niin minä huomaan niin kuin, nimenomaan langat. Ja ahnaasti kerään lankoja. Ja pitäisi tietysti hankkiutua niistä eroa ylimääräisesti ennen kuin hankkii uusia. Niin kuin esimerkiksi valmistaa niistä jotain asioita. Ja minä olen ruvennut tekemäänkin. Jämälangoista minä virkkaan parasta aikaa itselleni torkkupeittoa. Niin kuin iso semmoista niin kuin jämälankatorkkupeittoa, mistä tulee aivan ihana. Minä yritän olla ostamatta siihen uusia lankoja, koska tulee, että ei tästä voisi olla tämmöinenkin väri. Mutta minun pitää ne löytää. Se on minun semmoinen niin kuin projekti. Mutta varsinkin minä on niin kuin sitä ikäluokkaa, ketkä on. Me ollaan se 80-luku eletty sellaisessa vielä, että ei paljon puhuttiin tyyliin uutisissa uutisissa kerrottiin vaikka jostain otsonikadosta tai muusta vastaavasta, mutta ei samalla lailla esimerkiksi ilmastonmuutoksesta kuin tänä päivänä tai kierrätyksestä tai näin. Että tavallaan, että me ollaan aikuisena vasta niin kuin tähän herätty ja se on asia, mitä yrittää niin kuin paljon miettiä. Lukion käyminen aikuisiellä antaa aika paljon tuollaista perspektiiviä, että mitä maailmalle kuuluu. Niin kun päästään tähän ahneuteen sitten pitkän kaavan kautta, niin lähinnä siihen, että kyllä sitä niin kuin yrittää tarkkailla, että mikä se on ja se ajatus, että mikä olisi niin kuin pienintä, millä tulisikin toimeen, niin se olisi aivan ihanaa. Niin. Käytiin sitä rahapohdintaa esimerkiksi, kun ihminen on ahne, rahan ahne. Ja sitä kaikkea pitäisi saada koko ajan lisää, niin sehän on siis kestämätöntä ja ihan mahdotonta. Mutta sitä niinku, minä tykkään siitä ajatuksesta, että minäkin olen joutunut tavallaan elämäni aikana, tai minun urani aikanakin pysähtynyt miettimään näiden burnouttien ja muiden kautta sitä, että mikä se on se, niinku se lopullinen syy, miksi minä edes niinku teen tätä työtä. Mistä minä tuun niinku onnelliseksi. Se ei voi olla se, että se aina se raha, niin kuin esimerkiksi se rahan ahneena rahapakote siihen, koska se ei tee yksittäin onnelliseksi. Että se pitää olla jossakin se, niin kuin se syvin syy, miksi teet jotain näin. Mikä se sulla on se syvin syy? Minulla on se, että minun pitää saada laulaa. Syy, miksi minä niinku tätä teen, että minun pitää niinku, ja minä laulasin, vaikka ei olisi ketään kuulemassakaan. Että se on minulle ollut aina niin, se miten se resonoi kropassa ja rauhoittaa minua, niin on syy, miksi minä niinku laulan. Ja sen takia minä niinku välillä sitä sellaista, että se tietty ylpeys siinä, että kukaan ei saa sitä käyttää niinku hyödykseen tai että jos ei sitä niinku arvosteta tietyllä tavalla, niin sitten tulee sellainen, että minulla ei ole kenelläkään ole mitään oikeutta niinku määritellä sitä minulta. Että minä olisin hirveän onnellinen vaikka sitten silleen, että selvä, että minä laulan pätkääkään enää, että minä itse päättän, että kelle minä laulan ja ääntäni käytän. Ja että minä lähden ihan tyytyväisenä tonne 8-4 töihin tyyliin. Miten sulla on lapsena opetettu ahneudesta, että millaiseksi sut ikään kuin kasvatettiin ahneuden suhteen? No minä olen sen ihan lapsuuteni elänyt 80-luvulla nousukauden aikaa ehkä jollain tasolla. Mutta me ollaan duunariperheestä, et ei meillä ollut mitään, me en ole semmosesta rikkaasta tai tällaisesta perheestä lähtöisin, että ei meillä ollut asioita ylettömiä määriä. 3-lapsinen perhe ja minä olen nuorin. Ja sitten se lama iski sit siihen, kun minä aloin tulla teini-ikään. Et 92 minä olen ollut 11-vuotias ja sitten yhtäkkiä ei ollutkaan mitään. Tuli vanhempien ero ja molemmat sai pitää työpaikkansa onneksi niinä aikoina, mutta äiti oli siivooja ja niin kuin näin, että se oli, ei meillä, että tavallaan että raha ei ollut. Kyllä me ruokaa oli ja näin, mutta silleen, että ei ollut mitenkään ylimääräistä. Että kyllä se aika tarkkaa oli se pennin venyttäminen, niin siinä mielessä se, että sitä rahaa ei voinut vaan silleen, sitä ei ollut käyttää tuosta vaan hulvattomasti. Miten omalla kohdalla sitten, että miten se on vaikuttanut suhun toi tausta ja tuliko sulle sitten itselle semmoinen, että sä oot halunnut haalia jotain tai jotenkin? No minä haluan ajatella silleen, että mitään ei saa mukaan. Kaikki käytetään mitä tulee tyyliin. Jotenkin tämä ajatus. Ja aina selvitään. Siis jos rahasta puhutaan, niin
meidän alahan on siis 20 vuotta freelancerina, niin on silleen aina yhtä jännittävää, että mitä tuleeko joskus rahaa. Mutta tavallaan kun me on oppinut senkaan elämää ja me jo 20 vuotta tehneenä ja yli 40-vuotiaana tiedän, että aina tästä jotenkin selvitään. Niin se on toisaalta ihanaa, että se ei määrittele nimenomaan sitä tekemistä se raha sit kuitenkaan. Ja se on se ehkä se tärkein juttu, mie koen sen, että koska jos se olisi se raha, niin enhän näitä hommia tekisi, jos se olisi se raha. Tavallaan, että kyllä ne on ne muut asiat, mitkä sitten motivoi. Mutta siis täytyy sanoa, että kyllähän se silloin tietysti, kyllä me senkin tiedän, että minkälaista se on sitten, kun yhtäkkiä niitä oot niinku uras huipulla ja sitä tietyllä tavalla silloin, kun tuli alalle ja silloinhan myytiin vielä levyjä ja silloin keikko oli ihan hirveitä määriä. Maailma oli tosi toinen 20 vuotta sitten, niin kyllähän sitä rahaa myös tuli ovista ikkunasta, se oli tosi kummallista. Mutta sitten minulla oli kuitenkin joku järki siinä, että minä käytiin osin ensiasunnon ja tein tällaisia järkeviä, en lähtenyt minnekään reissailemaan ja tuhlannut rahoja. Et se on niinku jotenkin näistä asioista aina selviää. Tai onko sulla tullut jotain ongelmakohtia ihmissuhteisiin vaikka sen takia, että sulta on haluttu jotain? Minä on vähän semmoinen, että jos minä koen epämiellyttävyyttä joidenkin ihmisten seurassa, niin minä hankkinut niistä eroon. En hankkinut heistä eroon sillä nimellä. Etkä sä suuttunut mulle mistään. Ei vaan siis minä en vaan ole niiden ihmisten kanssa vaan aina tekemisissä. Joo, eli mennään sitten seuraavaan, eli himoon. Tää on melko lähellä ahneutta, mutta... Joo. No ei se sitten kuitenkaan ole. Se on eri asia. Intohimoa tai tällä tavalla, vai mitä sulle tulee mieleen sanasta himo? Intohimoinen saunoja, intohimoinen laulaja. Se on intohimo, laulaminen. Nämä on ainakin tällaisia ihan ensimmäisenä, mitä tulee silleen, että niistä mie intohimoinen neuloja, käsityöihminen, mie siis intohimoinen Lego-rakentelija. Esimerkiksi ymmärrän, että mies ei välttämättä edes ymmärrä, mitä se tarkoittaa minulle, kun minä saan vision, että minä haluan keittiöön semmoisen tason. Ja se sanoi, että ei oteta tähän mitään tasoa, kun se sotkee. Se ei sotke mitään, että se selkeyttää meidän elämää. Minä haluan sen tason tohon. Ja hän ei halua sitä tasoa. Ja lopulta minä vaan tein sen tason siihen. Silloin, kun hän ei ole kotona, salaa, 2 tunnissa, uhraten kaikki aikani siihen. Tai itse asiassa 2 tunnissa, siis yötä myöten valvoin, koska hän ei ollut silloin illalla kotona. Lapsi nukkumaan ja porailen siellä sitä, että minä saan sen valmiiksi, kun hän tulee kotiin ja sanoo, että toi on ihan hyvä. Niinhän minä sanoin, että se on hyvä, koska minä haluan sen siihen. Ja tätä minä minulla sitten, kun se intohimo lähtee tietyllä tavalla viemään tuohon johonkin tekemiseen ja minä näen sen valmiina, niin minä en vaan voi laskea siitä irti. Että se täytyy tehdä. Ja minä olen hirveän onnellinen silloin, kun minä saan sen tavallaan sen luovan ajatuksen, että se ei ole koskaan pakko, vaan se on minä en koe sitä pakkona. Pakkohan se on sitten tehdä, mutta se on sellainen. Ja sitten parhaimmillaan se tulee tässä työssä esiin tai erinäisissä asioissa. Tässä työssä pystyy luovuutta käyttämään. Sen takia me rakasti tehdä YouTubea silloin, kun me sitä tein. Koska sen pystyy keksiä kaiken ihan itse. Siellä saat kuvata kaiken, tavallaan käsikirjoittaa, keksiä tarinoita, tehdä mitä vaan, editoida sen itse. Tehdä siihen ihan mitä kikkoisia halusit. Ja sit vaan julkaisit sen. Ja se oli aivan ihanaa. Sitä saa käyttää nimenomaan luovuutta kaikilla mahdollisilla tavoin. Mutta se myös vie aikaa. Ja sitten sen jälkeen, kun myös äiti tuli, niin minulla ei ole 8 tuntia päivässä aikaa editoida YouTube-videoita. Mutta joo. Eli toi on just kans sen intohimon tämmönen toinen puoli, että onko sua sitten polttanut se kans toi tommonen kyky innostua, mikä on ihan kaunis asia. On. No senkin takia nimenomaan, että jos minä olen vaikka radiostöissä ja minulla tulee visioita, että tämmöisen sarjan rakennan ja teen. Ja kyllä haastattelen kaikki, editoin kaiken, teen kaiken, herään aamu 5 kirjoittamaan spiikkejä toisille juontajille vaan, koska minähän tämän keksin, että minulla on visio ja kukaan muu ei osaa toteuttaa tätä minun visiota. Niin sehän on aika nopeasti sitten. Niin. Ollaan väsähtäneitä. Eli sulla on tähän taipumusta aika paljonkin. Että oli intohimon vietävissä. Kyllä. Mikä se sitten onkaan. Mien tiedä, seksikkyys tiettyä tommoista, että onko sitä jonkun esimerkiksi himon kohde. Sitä en tiedä, sitä en oikeastaan halua ajatella. Mie tiedostan sen, että mitkä mahdollisuudet minulla on vaikka. Mennäänkö me Lauttasaareen vai ajataanko me tätä? Mennään Lauttasaareen. Mie tiedostan,
mitkä mahdollisuudet lavalla esiintyjällä on esimerkiksi. Ja mien vierasta käyttää sitä valtaa tietyllä tavalla lavalla. Koska lava on ainut paikka, missä mie koen olevani täysin vapaa, mikä on outo tilanne muiden ihmisten edessä. Mie koen olevani lavalla turvassa ja siellä mie voi tehdä ihan mitä mie haluan. Tietyllä tavalla. Ja silloin mie voin olla mikä rooli vaan tyyliin ja silloinhan mie on oma itseni myöskin. Niin, mutta mie ymmärrän sen ja se on myös semmoinen niinku tapa, sitä voi käyttää myös niinku hyödykseen monella tapaa. Myös se on aivan ok. Joo. Mitä se on, kun sä sanoit, että lavalla sä tiedät, mitkä ne mahdollisuudet on tai näin, niin mä en ole esiintyvä artisti. Mä en niin se jäi kesken. Niin. Tietyllä tavalla, että minä vaikka tiedostan sen, että minä voin, tai ne on ollut hauskoja hetkiä, että minä jossain vaiheessa sanonut, että ai että kun noi nuoret miehet, ne tykkää minusta tosi paljon. Että sen pystyy tavallaan leikkiä ja flirttaa siinä sen yleisön kanssa todella paljon. Ja ne syö käsistä. Ja se minun mielestä sopii siihen ja se käy siihen ja siinä ei ole mitään väärää. Mutta kun se on se tilanne. Niin. Se mitä sitten on sen jälkeen, kun tullaan sieltä lavalta pois, sitten se tavallaan se häviää se tavallaan se illuusio siitä, niin se on sitten eri juttu, että miten koska sitten taas olen hirveän tarkka myös siitä, että miten minun kosketaan tänä päivänä, että kukaan ei tule niinku enää taputtelee pyllylle tai muuta vastaavaa, mitä on. Niinku, että minä ilmoitan sen tosi kova ääneen. Onko joku tullut? On. Niin sitten minä kyllä aina sanon sen tosi kova ääneen, että no niin, ja käsi pois perseeltä, silleen, että kaikki varmasti kuulee. Minä tiedän, moni ei pysty siihen. Minä onko semmoinen, että minä sanon sen. Ja näitäkin asioita, että voi olla, että tuolla minä tietyllä tavalla saan taisteltua siinä hetkessä itselleni sen jonkun auktoriteetin. Niin että se häpeä menee tavallaan sinne, minne se kuuluu. Niin, just näin. Ja minä olen tehnytkin niin kuin aina, mikä voi olla, että minä olen sitten haastava ja hankala myös jollekin. Onko sä valinnut sun kumppani esimerkiksi himolla tai onko sulla siinä arjessa, jos jätetään toi artistijuttu, niin... No siis kumppanini, meillähän on niinku... Me ollaan lähtökohtaisesti oltu tosi hyviä ystäviä. Mutta täytyyhän se nyt väistämättä sitten sen ystävyyden lisäksi siihen tuli se himo. Että mennään suoraan vielä. Joo, ei mennäkään meille kotiin. Älä kuuntele sitä. Niin, kyllä ehdottomasti se kuuluu se himo siihen nimenomaan, koska se oli sellainen asia, mitä vastaan oli tosi vaikea taistella. Me oltiin minun miehen kanssa, me oltiin samassa työpaikassa. Joo. Hän oli minun rumpalini ja sehän oli tosi väärin. Vähän se kiehtovaa tietenkin ehkä varmaankin jollain tasolla ollut. Mutta me oltiin tosi hyviä ystäviä siinä. Ja sitten se muuttui sitten pikkuhiljaa sit vähän enemmän kuin ystävyys, mihin kuuluu ihan tietenkin ehdottomasti se himo mukaan sitten. Että sitä kun yritti pysyä toisistaan erossa, niin sitten huomasi, että se ei vaan niinku onnistu. Joo. Mutta toisaalta se on aika kiva juttu ja se on niinku kiva asia muistaa. Varsinkin nyt me ollaan avioliitossa ja meillä on lapsia, eletään yhteistä elämää. Me ollaan oltu, ei myös suoraan vaan mennään ihan tonne päätyyn. Ei myös niinku muisteta, voimme tarkalleen ottaa ja ollaan oltu yhdessä. Niin se on ihana muistaa, että tämmöinen asia on niinku ollut olemassa ja on edelleenkin olemassa. Niin se on myös niinku tosi tärkeää. Mennään sitten kateuteen. Millaista roolia se on näytellyt sun elämässä? Kateus. Se on mielenkiintoista jotenkin. Mä niin kuin tiedän, että tämä ala varsinkin, siis tämähän on niin kuin oikein tämmöinen oiva tämmöiselle kateudelle. Mä yritän itsestäni löytää aina sen, että kun mä ajattelen asioita ja mä koen, että koeks mä kateutta, että johtuuko tämä minun ärtyneisyys nyt siitä, että mä oon kateellinen jollekin. Ja tavallaan sen oivalta, se olisi niinku ihanaa, että jäisi tavallaan kiinni siitä itselleen, että no niin. Nyt on kateellinen. Ei tarvitse olla kateellinen. Tee asialle jotakin, jos olet kateellinen. Mä yritän tosi paljon sitä miettiä, koska tässä herkästi tällä alalla lähtee vertaamaan itseensä toisiin. Jos ei itse tee sitä, niin joku muu sen tekee. Mutta kateudella on kans, mä koen, että kateus kans kulkee tietyllä tavalla sen masentuneisuuden ja sen pahan olon kanssa, että jos ihminen voi hyvin, niin harvoin se nimenomaan on myöskään kateellinen oikein kellekään. Tai sitten jos on kateellinen, niin pysähtys ehkä miettiä sitä
sitä, että mistä ne johtuu ne asiat ja pitäisikö asialle tehdä jotain. Millaisille asioille sä oot ollut kateellinen elämässäsi? Mitä sä oot kadehtinut? No se on vaikka tullut, jollain on jotain vaikka kollegalle, että ai, se on tuolla keikoilla, mikin haluat tollaisia paikkoja keikoille. Tai että ai, silloin voi vitsi, kun olisin saanut ton biisin. Vaikka ei silloin mitään. Noikin on sellaisia oletuksia, on niin monen asia summa, niin se, että no helppoa sillä on, kun sille tulee tollaisia biisejä tai jotain muuta vastaavaa. Kun nehän on, kaikki on niinku sattuman kauppaa, että se ei niinku, no joo, mutta et huomaa niinku, jää kiinni tällaisista ajatuksista tai ai että silloin tollanen, niin haluaa tollaiset hiukset. Ja kaikkihan on mahdollista niinku tarvittaessa saavuttaa, jos haluaa ja haluaako. Onko sulle oltu kateellisia jostain? On varmasti oltu. Ihan siis varmaan hirveän moni ja varmaan tällä hetkelläkin, että tavallaan se ajattelee, että tai ehkä se pitäisi se muistaa se, että mehän ei tiedetä mitä ihmiset, se ulospäin, varsinkin tämä somen maailma, mitä se antaa niin kuin mielikuvan, että tuolla on vaan elämä aivan ihanaa. Niin eihän se niin kuin ole. Minä olen yrittänyt semmosia juttuja, että siis kuulostaa niin tyhmältä ja jotenkin tekopyhältä. Mutta minä yritän siis yritän olla hirveän onnellinen sen ihmisen puolesta. Tai jos nyt tulee semmoinen, että joku sanoo, että on käynyt joku juttu ja minulle tulee kateuden pistos, että niin voisi olla siinä silleen, että ei vitsi, ihan mahtavaa. Yritä ees. Niin kyllä se vaan olo paranee. Saako vaan niin kuin hammasta purren vääntää. Koska sitten taas kun sille toiselle tulee, minun pojan kanssa puhunut tästä paljon, koska tuommoiset tonnikäiset 5-6-vuotiaat, niin se on tosi rajua se meininki. Toi sai ja toi sai miksi mies että tämä on epäreilu. Ja sitten yrittää sanoa, että ihan pelataan korttia, toinen voittaa ja toinen häviää, kateus siitä, että toinen voitti. Niin sitten, mutta muistat asiat, miten hyvältä tuntuu voittaa, että se toisen puolesta, niin kuin, että nyt se voitti, että sillä on hyvä mieli. Että ihan tällaista niin kuin, yritän käyttäytyä kuin 5-vuotiaat tai yritän opettaa itseäni kuin 5-vuotiaasta opetetaan niin kuin kohtaamaan pettymyksen tunteet. Niin. Et silleen se vaan niin kuin jotenkin menee. Onko sun mielestä kateus synti? Tai sehän on nyt kuoleman synti, sen takia me siitä puhutaan, niin. Mutta niin kuin, mitä sä itse ajattelet? Ja ehkä se ei ole, jos sitä osaisi tarkastella silleen nimenomaan tolleen rakentavasti itsensä kautta, niin eihän se mikään synti ole. Siis sehän on meissä sisässä. Se on vaan tunne. Se on vaan tunne. Nimenomaan. No esimerkiksi minunkin, siis kuinka paljon ihmiset on vihannut sitä, että tuolta se tuli vaan Lappeenrannasta ja ajoi trukkia ja nyt se laulaa ja saa maat ja mannut ja levyjä tulee ja pampati. Ei se helppo ollut. Ja enkä minä tullut pystymään tästä. Minä olin tehnyt musiikkia ja olin laulannut ja niinku tehnyt sitä ennen töitä. Se ei niinku, mutta se, mitä se annetaan, niinku se mielikuva, niin on silleen, että tuolta toi vaan tulee, että tuolta tulee noi reality-tähdet ja vie meidän työt tyyppiset. Mitäs sitten ylensyönti ja lasketaan myös ylenjuonti, niin millainen suhde sulla on tähän syntiin? Ruoka on aina vaikea. Ollut jotenkin aina itse elänyt just sen 90-luvun sen kummallisen niin dieetti-ihannointi laittituoteajan, milloin oli ja kaikki niin kuin tällaista. Ja että se on ollut semmoista todella myrkyllistä ja semmoista niin kuin kehovihaista aikaa, mitä nyt tavallaan korjataan näitä niin kuin jälkiä sitten yritetään tänä päivänä korjata, että on ihan ok syödä ruokaa ja kaikki on ihan hyvin. Niin en oikeastaan niinku, en haluaisi ruoasta tehdä syntiä. Sehän on ruokaa. Se on asia, mikä pitää meitä hengissä ja niinku toimimassa. Niin tavallaan minun mielestä sekin, että siitä on tehty kuolemansynti, että sinä syöt ja juot. Niin, liikaa. Niin, mikä on liikaa? Niin. Kenen mielestä? Kuka se määrittelee? Jumala. Mikä ei edes syö ja juo mitään. Mistä se tietää mitään? Anna se meidän pitää tämä keho. Niin! Sinä saat sen sitten sen jälkeen. Meillä on tänään muutamat hetket täällä. Niin anna meidän nyt perkele edes nauttia. Niin mien haluaisi ajatella, se on minulle sellainen jotenkin, että mien halua millään lailla demonisoida syömistä.
juominen tietenkin, jos se on alkoholismia ja se on sairaus. Mutta mien noita tavallaan nautintoaineita, ruokaa ja juomaa, niin haluan millään lailla tehdä niistä syntisiä asioita. Se oli kiinnostavaa, mä luin tämän sun kirjan ja sä puhuit siinä sitä, että sä et ole koskaan, että siinä sä puhuit sun kehosta ja kehosuhteesta, mutta sitten sä sanoit, että sä oot ihan tietoisesti tehnyt sen päätöksen, että sä et halua puhua siitä aiemmin, etkä sen jälkeen, niin kerro tuosta, että miksi sä oot tullut siihen tulokseen ja mikä siinä on. Niin kuin... No se ehkä menee siihen tietyllä tavalla tuohon himoa, mikä puhuttiin tuosta himosta ja siitä seksuaalisoinnista ja ihmisestä, että se ei niinku, että mie en anna oikeutta kenenkään niinku kommentoida sitä, jos mie itsekään lähde kommentoimaan minun kroppaa. Jos mie lähden kommentoimaan mitään niinku suuntaan tai toiseen, niin silloin se antaa myös oikeuden muille ruveta kommentoimaan sitä, ja se ei kuulu kellekään. Niin se on minun mielestä hirveän niinku yksinkertainen asia. No mitäs sitten juominen? Niin millaista se on ajatellut sun elämässä? Liittyykö siihen jotain syntistä? Kerroit vähän jotain tuo aikaisemmin. No nuorena sitä joo. No joo, siis minulla on ollut aina koen, että minulla on ollut vekkulimainen suhde alkoholiin. On jotenkin aina silleen niinku, tullut hyvin toimeen sen kanssa. 14-vuotiaana niin mie kävin nostaa kaverille kaljat. Ja se oli jännä paikka, koska me hirveästi teki mieli kaljaa ja kukaan ei sitä oikein saanut mistään. Ja ei uskallettu millekään juopolle siinä kotikulmilla antaa rahoja varastettavaksi, että se häviää niiden rahojen kanssa. Niin sitten me vedettiin, no ei nyt pitkää tikkuu, mutta käytiin sitä neuvottelua, debattia siinä kavereiden kesken, että kuka lähtee yrittää. Ja sitten tultiin siihen tulokseen, että se on meikäläinen, kuka lähtee yrittää, että laitettiin äiti silmälasit minulle päähän. Miksi silmälasit on oletus, että olet aikuinen ilmeisesti. Äitin semmoinen pitkä toppatakki oli talvi. Elettiin Lauritsalassa 90-luvun puolta väliä ja sitten me menee sinne meidän lähikauppaan. Silloin ei pyöritty vielä niin paljon, että lähikauppakassa olisi tuntenut minut. Koska siis kyllähän kaikki pienessä herranen aika. Mutta se ei tuntenut minuta. Mie kävelen sinne, kerroks mitä koko tarina. Kerrot, joo. Mie menee sinne 60 kaljaa. Miksi nyt nimet oli 6, jokaiselle 10 kaljaa, hirveä määrä. Sitten taikka paljon meitä nyt olikaan. Ja mie kerään niitä kaljoja, kilinäkäysä, halvinta kaljaa, mitä sieltä löytyi. Me laitoin ne sinne kärriin. Ja sitten minulle sanottiin vielä, kaverit oli sanonut, että nyt kun meet sit siihen tiskille, niin kassalle, niin muista, että laitat vain yhden kaljan siihen, ettei et mätän niitä kaikkia sinne, sit jäät kiinni, et tiedä mitä teet. Koska yksi kalja vaan siihen ja kerrot, että paljon niitä kaljoja on. No mie oli kaljat saanut kaikki siihen kerättyä siihen kärriin ja työnnän siitä kärrillä siihen kassalle ja nostasen siihen hihnalle ja sanon vaan, että näitä 60. Ja sit kun se otti sen ja vetäisi ne sieltä niin se oli kyllä. Silloin jännittiin, että se meni läpi ja mietitään riisiä ja laitoin niitä kaljoja sinne kassiin. Ja näen, kun kaverit siellä on, jee, siellä ikkunan takana, me saatiin kaljaa. Joo, niin tämmöisiä. Että lapsena, siis se oli osa sitä jännitystä aina, että saaks jostain ostettua kaljaa. Alkoon en ikinä uskaltanut mennä. Minä en ikinä käyttänyt vääriä papereita myöskään. Että en ole silleen huijannut. Että ei syy ollut minun, mitäs myivät. Että ei voi silleen niinku nostaa mitään. Että en ole tehnyt mitään laitonta niin sanotusti. Sitten joihinkin baareihin sitä aina yritettiin niin paikallisia. Ja välillä pääsee, välillä ei. Että silleen se oli niinku hauskaa sellaista, se on sitä nuoruuden semmoista, että ikinä oikein käynyt mitään pahaa. Ei käynyt koskaan onneksi. Mutta se oli kyllä se oma jännityksensä siinä. Mitäs muuta? Sekin oli kyllä ihan kiinnostavaa se, kun sä olit ollut siellä baarissa. Eikö Savonlinnassa? Turinoida. Niin, no senkin tietysti voi kertoa, että se Savonlinnassa sitten me oli kaverin luona varmaan sama 8-9 jossain siinä yläasteella. Lähdin Lauritsalasta Lappeenrannasta junalla lähdin Savonlinnaan viikonlopuksi kaverin luo, kun oli sinne muuttanut ja sitten hirveästi meitä teki mieltä, jostain pitää keksiä alkoholia, niin sitten se olikin tajunnut, kun se oli jo siis kerennyt verkostoitua siellä, kun se oli aloittanut siellä koulu ja näin, niin se tiesi jonkun, kuka kiljuamöi sitten jossain siellä
siellä jossain syrjäkylillä ja me hypättiin bussiin ja käytiin hakemaan ne kiljut sieltä ja se oli ihan hirveän makuista. Vieläkin niinku muistaa. Ihan siis aivan kauheeta. Sitä sitten väkisin niinku nenästä kiinni yritettiin juoda ja saatiin vähän jotain juotua silleen. Ja sitten tultiin takaisin kaupungille ja keksittiin, että nyt lähdetään yrittämään baaria. Mentiin yhdessä yhteen baariin yrittämään, tämä kaveri ei päässyt sinne sisään ja se oli silleen, että ei tästä tule mitään, että tämä menee poikakaverikaan tuonne puistoon tai jonnekin, mikä siellä oli joku porukat pyöri siellä. Sitten me oli se, että no miepä käy yrittämässä tuohon yhteen vielä, että me vaan. Äiti silmällä sitten. Ei ollut, ei me nähnyt niillä mitään. Ei ollut, että ihan oli normireleissä silloin niin sanotusti kovasti meikattuna ysärityyliin. Sitten minä kokeilin sinne yökerhoon, pääsin sisään, menin tiskille, olin taas oppinut joltakin, että kun menet tiskille, niin tilaat niinku 3 tuopin, koska se on silleen aikuiset tekee. Ja minä tilasin 3 tuopin. Ja minä muistan, että minä kuulin silloin ensimmäistä kertaa ton Spice Girlsin Wannabe-biisin. Ja minä menin tanssimaan sen yksinään siellä baarissa. Siellä minä tanssin ja join sen kaljan ja lähdin pois. Etin sen minun kaveri sieltä jostain puistosta. Ei ollut kännyköitä, ei ollut mitään, mutta se on ihana muista. Ne. Mitä ei käynyt? Mites juominen? Maistuuko kilju vielä? Ja... Se, mitä minun mies on, mikä on minun mielestä ihanaa tavallaan, vähän elostelua joo ja vähän tämmöistä, ei nyt ahneutta, mihin se menisi johonkin. Mutta nyt niillä on joku semmoinen, sen yksi ystävä tuo Ranskasta champanjoita, niin se, että meiltä löytyy aina jemmas champanjaa, niin se on myös niinku hieno juttu. Koska sitten aina voi tulla niinku semmoinen tilanne, että nyt on hetki, että ei jäädä taas niinku jemmaamaan mitään minne. Et se champagnehetki voi olla vaikka tänään, kun me tämmöisen pitkä työpäivän jälkeen kotiin, niin me voidaan ottaa vaikka lasilliset champagnea halutessamme. Niin se on myös ihanaa niinku tietyllä tavalla ihan siis mieletöntä arjen luksusta, mutta parhaimmillaan, koska hei, me voidaan lähteä täältä myös huomenna. No mitäs sitten viha? Millainen suhde sulla on siihen? Minulla on siis sellainen, että minulla on vähän huono suhde vihaa, että minun pitäisi vihata enemmän. Minä luulen, että monia ongelmia minun elämässä on ollut sen takia, koska minä en ole osannut vihata tarpeeksi. Että minä olen antanut esimerkiksi kohdella itseäni huonosti, että minä en ole antanut vihan tulla. Ja minä olen niin kuin sulkenut sisääni tosi paljon asioita, että minä en ole antanut vihan tulla. Minä olen antanut ihmisten kohdella myötä monilla eri tavoin ja minä en ole antanut vihan tulla. Niin se on ehkä sellainen, että minun pitäisi, ja minä olen pelännyt näyttää vihan tunnetta, että koska on semmoinen niinku, että en ole uskaltanut näyttää, koska sitten taas pelännyt, että siitä aiheutuu jotain lopullista ja pelottavaa. Eli joku on käyttänyt siis valtaa minuhun ja saanut tuntemaan sen, että ei ole voi näyttää vihan tunteita. Niin se on ehkä, se on... Mistä se on tullut sulle, tiedätkö? Siis se on varmaan siis... Minulla lähtökohtaisesti myös tuntuu, että minä olen ollut aika sovitteleva hahmo pienestä pitäen. Joo, ja sehän ei ole huono juttu ollenkaan. Mutta se, että tietenkin, no kirjassakin kerroin, että minulla on ollut joskus sitten tosi traumaattinen parisuhde, mikä on tavallaan aiheuttanut sen, että siellä ei voinut näyttää vihan tunteita, koska siinä oli sitten saattoi olla tulla sanktiota sitten siitä. Eli sitten vaan piti niinku vaan kuunnella ja olla hiljaa. Niin minä luulen, että se on osittain tehnyt sen, että se on aiheuttanut semmoinen traumakäyttäytyminen se, että sitä vaan niinku sulkee ne tunteet tonne niinku sisään. Mutta minä luulen, että minulla osittain laulu tekee sen, millä minä saan, minä sanoin, että minä olen kovaääninen laulaja, mutta minä esimerkiksi käytän paljon ääntä laulaessa ja minä luulen, että se on osittain sitä huutamista, sitä pahaa olo huutamista ulos, kun minä laulan. Joo. Miten sä oot nyt sitten löytänyt semmoista terveempää suhdetta siihen vihaan? Mitä sä oot? No minä se on vielä työn alla. Okay. Minä yritän siis se, että minä olen niinku yrittänyt, että minä saan hermostua, minä saan olla pahoillaan, minä saan olla surullinen. Että se on se ehkä se, että kun minä tajusin, että minulla on trauma, niin siitä tajutaan, että trauma on määritellyt hirveän paljon minun tekemisiä 20 vuotta. Ja sitten siitä tuleva suru oli se, että minä olen ajatellut, että minä katson eteenpäin, minä en haikaile taaksepäin mitään. Niin siitä tullut vähän semmoinen suru siitä, että miten paljon se on voinut monta asiaa haitata. Niin tavallaan sitä suruakin pitää niinku opetella tietyllä tavalla, että nämä on ihan tunteita. Että niitä voi niinku käydä läpi. Mutta ei tarvii niinku aina pärjätä ja niinku näin, että se on ehkä se sellainen tärkeä oivallus tuossa.
Ja se, että se vihakin on tunne, mikä täytyy niin kuin kokea ja saa olla vihainen. Millaisista asioista sulla nousee vihaa? Epäoikeudenmukaisuus on siis semmoinen ihan Herran Jumala mies. Pyhä viha tulee siitä, että jos niinku, epäoikeudenmukaisuus, epätasa-arvo. Ne on niinku sellaisia, mistä se nousee se sellainen niinku barrikaadeille ja minä alan lakkoilemaan viha. Se on toisenlainen viha, se sellainen yhteiskunnallinen vaikuttamisviha. Konfliktitilanteet on niinku minun semmoinen, että todellakin vältän niitä ihan silleen viimeiseen asti. Edelleenkin, minä en tykkään niistä, minä mieluiten ratkaisisi tilanteet rauhallisesti. Ja minulla oli siis neuroottisuuteen traumasta johtuen, minä olen pyrkinyt toimimaan niin, että minulta ei voi syyttää mistään, että minä olisin tehnyt jotain väärin. Miten sä oot by the way pystynyt estämään sitä, ettei sua voi syyttää mistään kukaan koskaan? Aivan! Se on hiton raskasta. Kyllä. Sitten meillä on kuule viimeinen kuolemansynti käsittelyyn, eli laiskuus. Laiskuus, ihanaa. Onko se sun lempisynti? Se on itse asiassa lempisynti. Koska olen luova, me ollaan puhuttu luovuudesta tästä aika monta kertaa ja me jankutaan sitä koko ajan, koska se on ollut myös sellainen oivallus, mikä minulla on ollut, että niin luovuus, ihanaa, ja sehän vaatii laiskuutta. Näennäisesti laiskuutta, siis minun niin raksuttaa aivot aivan koko ajan, ne on niin päällä koko ajan, ja se, että minä makaan sohvalle ja tuijotan kattoon, niin ei ole laiskuutta, vaan silloin ajattelen asioita. Ja minulla esimerkiksi, minä olen ollut tosi kova nukkumaan, tai minulla on ongelmia nukkumisen kanssa ollut aina. Ja sitten lapsena, jos minä nukuin pommiin herkästi. Et kun minä lopulta sain unta, niin minä en herännyt mihinkään. Ja tätä pidettiin laiskuutena. Se, että jos minut ei huvittanut lähteä sukuloimaan tai ostelemaan vaatteita täällä kaupungille, kun minä halusin vaikka olla kotona lukemassa akuankkoja, niin sitä pidettiin laiskuutena. Tämmöistä, että maailma on ollut tietynlainen ja minun on nuorimmaisena esimerkiksi meidän perheessä pitänyt istahtaa siihen muottiin. Ja minun on ollut erilainen siinä tapauksessa kuin muu perhe. Niin jos minä en toimi samalla lailla kuin he, niin silloin minä olen laiska. Ja se on ollut semmoinen, että sen takia tuo laiskuusasia on ja minä en millään tasolla, minä olen niin monta burnouttia saanut, minä millään tasolla on laiska ihminen. Minun pitäisi olla enemmän laiska ihminen. Minun pitäisi vaan olla. Eli siksi minulla on, että laiskuus kunniaan tietyllä lailla, että ei me voida oikeasti ihmiset suorittaa koko ajan. Että on ihan hirveätä tämä elämä tuntuu olevan, kun oikeasti kaikki suorittaa jotain. Niin laiskuus kunniaan, saatana. Niin, milloin se on sun mielestä hyvä ja milloin huono? Tai onko laiskuus joskus huono? Laiskuus on huono, jos muut siitä kärsii. Jos vaikka silleen, että jos ollaan työpaikalla ja sitten joku vaan tuijottelee kattoa ja muut tekee duunit, niin eihän se nyt kivaa ole tietenkään. Että se, että ketkä käyttää hyödykseen sitä enemmän tekevää, niin sehän on aika julmaa. Mutta semmoinen sitten taas hyvä laiskuus on minun mielestä sitä, että se pitää antaa itselleen se aika. Ja tässä mennään varmaan tosi monien syntien kohdalla. Että miksi ne on syntejä, kun ne on tosi kaikissa ihmisissä itsessään olevia. Että pitäisi varmaan nuo kaikki synnit pitäisi tarkkailla tosi tarkkaan ja miettiä, että mitä nämä synnit minulle merkitsee ja miten minä haluan näitä käyttää. Niin silloin voisi olla asiat aika hyviä, jos osaisi oikeasti niin ajatella. Olla kohtuullinen. Niin, kaikessa niissä tasaisesti. Niin elämä voisi olla aika kivaa. Joo. Että mieluummin seuraa vaikka 7 kuolemansyntiä kuin vaikka 10 käskyä. Elää niiden syntien mukaan sitten. Miten sä laiskottelet nykyään? Ja minä rakastan sitä, että minun lapsi on ruvennut katsoa telkkaria. Mä äskettäin 1,5 tuntia se jakso. Ja minä voin maata siinä ja tuijottaa sitä telkkaria. Ja se on ihanaa. Miten sitten liittyykö laiskuus jotenkin tähän, että teillä on sun miehen kanssa harrastuksena nämä risteilyt? Sä jotain puhuit niistä, mutta kerro niistä enemmän. Siis täydellistä. Siis täydellinen matkustusmuoto. Risteilylle mennään jollekin sellaiselle massiiviselle laivalle, mikä on 5 tähden hotelli. Sitten se liikkuu paikasta toiseen. Mihin olette menneet esimerkiksi? Me käytiin häämatkalla Alaskassa. Se oli upeata.
se oli 7 päivää, mentiin, hypättiin siellä vuonoja pitkin, mentiin ja vaihdettiin pikkukylästä toiseen. Ja kun ne on ihan erilaisia kuin nämä meidän tässä niinku Itämerellä menevät niinku autolautat, että ne on niinku silleen risteilijöitä, se on niinku 5 tähden hotelli, missä on kaikki 5 tähden hotellin palvelut ja kaikki, se on niin kätevää. Plus, että sitten siellä on myös lapsille ihan hirveästi kaikkea, niin se on tavallaan perheenä, niin kuin me ollaan huomattu, että se on ihan superhauskaa. Ja näitä me tykätään tehdä. Onko teidän seuraava reissu tiedossa tai oletteko te käynyt vaan siellä Alaskassa? Vai? On meillä seuraava reissu. Okay, koko ajan. Me ollaan siis käyty, missä kaikkialla me ollaan käyty. Me ollaan oltu Karibialla ja Välimerellä. Ja Norjassa käytiin viime kesänä, se oli hieno. Mutta eikö te just vähän semmoinen, että te tavallaan reissaatte, mutta sitten voi olla vaan siellä 5. Voi vaan olla. 5 tähden hotelli. Se hotelli liikkuu paikasta toiseen. Meidän tarvitse liikkua itse se paikasta toiseen. Me voidaan olla. Niin. Se on oikeasti, se on täydellistä laiskottelua. Ihan siis, että kaikkien pitäisi kyllä osata laiskotella. Se on parasta. Joo. Se ei ole millään tasolla huono asia, laiskuus, syntinä. Ei sen pitäisi synti olla. Joo. Saa nähdä, milloin siitä tulee seuraava somen trendi ja miten se tehdään. Niin. Saa vaihtaa vaan nimeä. Niin, totta. Joo, sille tulee joku englanninkielinen. Niin, se on mitään hyggeilyä. Se nyt sitten olikaan yhdessä vaiheessa. Niin. Itse pitää keksiä joku lazy juttu. Lazy Saturday. Just joku lazy Saturday. Lazying. Nyt on vaan hashtagia sinne. Niinpä. Siitä se tulee. Hyvä. Sitten me voitaisiin lopuksi vielä, että sä voit käyttää hyväksesi tätä autorippituolia ja tunnustaa jonkun synnin. Ai niin, synti. No minä mietin sitä, että minähän hirveän syntinen ihminen on. Että minähän tälleen tosissaankin, mulla ei juurikaan. Yrität vaan olla jäämättä kiinni. Niin totta, nimenomaan. Minä en jää kiinni mistään, minulla ei voi olla kukaan vihainen mistään, mitään minä teen aktiivisesti sen, että töitä, kukaan ei voi olla vihainen, minulla ei ole mistään. Mutta yksi sellainen ehkä niinku syvällisempi synti, minkä voisin haluta myöntää, että olen itsekin havahtunut siihen, miten myöskin omakin ajattelu johtuen ympäristöstä on ollut ehkä 90-luvulla nuorena aikuisena niin naisvihamielinen. Että minä olen tavallaan siihen tietynlaisen rakenteen mukaan ajatellut itsekin, että nainen on naiselle susi, vaikka ei todellakaan ole. Ja se, että minä olen sen monesti todistanut sen jälkeen, että näin ei ole. Ja tänä päivänä pidän todellakin, että nainen on naiselle niin kuin wingwoman, siipinainen. Ja ainut ihmiset tai tyyli niinku parhaat ystävät ja parhaat luottamukset ja parasta elämään tukea minä on saanut naisilta. Joten tämmöisen synnin haluan tunnustaa ja haluan saada anteeksi se synni, että on joskus ajatellut naisista pahemmin kuin ne onkaan. Kiitos. Anteeksi annettu. Hyvä. Hei, tehdään tämmöinen puhdistus vielä, että kun nyt me ollaan puhuttu niin syvissä vesissä käyty ja kaikenlaista laitettu liikkeelle, niin tämä on Palo Santo, tämä on tämmöinen suitsuke. Ihanaa. Tämmöiseen puhdistukseen ja nyt vähän löyhytellään. Ihana. Tässä. Ai me rakastan kaikkea tällaista. Noin. Kaikki on hyviä. Sitten mä annan sulle tämmöisen lahjan vielä muistoksi, kun unisiepparin, niin voidaan kutsua tätä syntisieppariksi. Niin hyvä! Sä voit tänne puhallella aina, kun tulee joku semmoinen. Niin... Kiitos. Tämä oli hyvä. A-lehdet.